Käytiin aika ihana keskustelu eduskunnassa tänään perheestä, perhepolitiikasta, lapsista ja vanhemmuudesta. Me tarvitsemme lisää lapsia. Tehtävämme on tehdä Suomesta sellainen, että perheen lisäys on toivottava, iloinen ja mahdollisimman riskitön vaihtoehto nuorille pariskunnille. Syntyvyyteen on vaikeaa vaikuttaa politiikalla, mutta meidän on yritettävä. Perussuomalaiset esittää perheiden tueksi ansiotuloverotuksen reilua lapsivähennystä, jolloin verotus kevenisi lapsimäärän myötä. Nyt tarvitaan määrätietoisia tekoja perheiden hyväksi, ja ei kai tätä tärkeämpää asiaa olekaan. Ensimmäinen lapsi saadaan aiempaa yhä myöhemmin, ja monissa perheissä seuraavaa lasta ei välttämättä saada lainkaan. Sille on toki monia syitä, ja osaan on vaikea poliittisin toimin puuttua, mutta on tärkeää vaikuttaa niihin asioihin, mihin me voimme. Tarvitaan myös asennemuutos. Erityisen vastuuton on ilmapiiri, jossa pelotellaan ilmastokatastrofilla, äitiyttä painetaan alas korostamalla naiselle koituvia taloudellisia kustannuksia ja laskeskellaan jopa lapsen hiilijalanjälkeä. Lapsi ei ole mittareilla mitattava rasite, vaan elämän tärkein ja arvokkain ihminen. Myös perheeseen pitää luottaa, se on maailman vahvin yksikkö. Tärkeintä olisi huolehtia laadukkaista lapsiperheiden palveluista, mutta niin koulumaailma kuin päiväkodit ovat kriisissä. Määrätietoinen perhepolitiikka ja lapsimyönteisyys ovat huolenpitoa tästä maasta. Perussuomalaiset haluaa toimia, joilla Suomi kannustaa omia perheitään kasvamaan. Siihen ei riitä yhtenä kuukautena nostettu lapsilisä, vaan vaaditaan muutos koko asennoitumisessa suomalaisiin perheisiin ja syntyvyyteen. Hienoa, että eduskunnassa keskustellaan perhepolitiikasta ja kiitän syvästi siitä, että puheenjohtaja Purra perussuomalaisista tämän kysymyksen asetteli tässä. Mä halusin kysyä Riikka Purralta sitä, että millaiset fiilikset sulla on ton aika harmonisen keskustelun jälkeen? Erittäin tärkeä keskustelu. Mielestäni aiheesta puhutaan aivan liian vähän. Jokapäiväisessä poliittisessa keskustelussa kyllä myönnetään, että syntyvyys on heikko ja väestömme vähenee, mutta ei keskustella siitä, miten me voisimme siihen vaikuttaa. Miten me saisimme suomalaiset perustamaan perheen ja saavuttamaan esimerkiksi sen lapsiluvun, joka pariskunnilla itsellään on. Mikäli perheet saavuttaisivat sen, niin meidän väestömme ei vähenisi. Hirvittävän tärkeä keskustelu ja sillä oli tänään selvästi paikkansa. Itse peräänkuulutin sitä, että se, että me myönteisesti suhtaudumme tähän asiaan ja perheiden rooliin ja olemme lapsimyönteinen yhteiskunta, niin paitsi että se edellyttää myös taloudellisia toimenpiteitä poliittisten päätöksentekijöiden tekemänä, niin myös asenteissa on korjattavaa. Meidän yhteiskunta mielestäni ei ole perhe- ja lapsimyönteinen monestikaan keskustelussa. Hirvittävän monet teemat menevät siihen edelle. Ja kuten kysymyksessäkin viittasin, niin esimerkiksi ilmastokatastrofilla, sillä maalailu, se, että korostetaan aina perheellistymisen taloudellisia vaikutuksia erityisesti naiselle ja niin edelleen. Me lähestymme tätäkin asiaa monesti ongelmien ja uhkien kautta. Itse olen kuitenkin sitä mieltä, että lapsien saaminen, niin se on ylivoimaisesti maailman ihanin ja hienoin asia ja ehkä tätä viestiä meidän pitäisi nuorille enemmän välittää. Onko perhe Suomessa yhteiskunnan perusyksikkö? Mielestäni se ei näy riittävästi. Perheitä on tietenkin hyvin monenlaisia. Itsellänikin elämäni varrella niitä on ollut ydinperhe hyvin vähän aikaa. Yksinhuoltajaperhe, uusi perhe, olen elänyt molempien huoltajien kanssa ja niin edelleen. Totta kai kaikki pitää ottaa huomioon ja nyt puhuttiin siitä, että miten me lapsia saisimme enemmän tähän maahan kaikenlaisiin perheisiin. Lapset ja ilo, se oli siellä keskustelussa ja sä sanoitkin tuossa, että se tulee olla keskiössä politiikassa. Miten saadaan sitä iloa itsensä lisättyä? No politiikon mahdollisuudet vaikuttaa siihen niin ovat tietenkin rajalliset, kuten rajalliset mahdollisuudet vaikuttaa myös syntyvyyteen, se täytyy tunnustaa. Mutta se, miten me puhumme näistä asioista, miten me suhtaudumme siihen, mistä me näemme, että on tulevaisuuden ratkaisuja, niin kaikkihan se siihen vaikuttaa. Kun pariskunnilta
suomalaisilta itseltään kysytään, mitkä tekijät tähän vaikuttavat, niin he nostavat esille toimeentulon ja työn, erityisesti naiset. Nainen, joka ei koe, että hänellä on tulevaisuudessa vakituinen työpaikka ja vakaat tulot, niin hän ei välttämättä uskalla tehdä sitä, että hän haluaisi lapsia. Mahdollisesti lapsia saadaan yksi, mutta enempää ei voida. Ei taloudellisesti tai uskallusta ei riitä. Näihin poliittiset päätöksentekijät tietenkin voivat puuttua. Kiitoksia.